Talouslukutaitotutkimus on OP Pohjola-ryhmän teettämä tutkimus, jossa noin 1700 suomalaiselta kysytään, että miten omaa taloutta ja miten yleisesti taloudesta ajattelee ja miten omaan talouteensa on niin kuin valmistautunut. Ja suomalaisen mielipiteitä yleisesti taloudesta tässä tutkimuksessa pyritään saada esille. Ja tämä on neljännen kerran toteutettu. Ja nyt ensimmäisen kerran niin, että meillä Tampereen alueelta on tehty erillinen tutkimuskysely. Ja sitten tällä kertaa on tehty vielä niin, että on erillisotanta ollut nuorista. Eli on saatu vähän nuorten ajatusmaailmaa talouteen liittyen kanssa esille. No, tällä tietysti saadaan hyvin sitä ajatusta, että miten suomalaiset talouden näkevät, suomalaiset meidän asiakkaat, miten asiakkaat kokee oman taloutensa ja yleisesti Suomen talouden tällä hetkellä. Et mitkä on asiakkaiden näkökulmia, niin se on se minkä takia tämmöistä tutkimusta tehdään. No tämänkertaisessa talouslukutaitotutkimuksessa nousi esille, että Tampereella ollaan vähän optimistisempia talouden näkymiin kuin valtakunnallisesti koko Suomen maassa ja sitten toisaaltaan tamperelaiset myös kokee, että oma talous on aika kivalla mallilla, vähän paremmalla mallilla kuin Suomessa niin kuin keskimääräisesti. No varmaan se oman talouden niin kuin positiivisuus, niin siellä voi olla sellaisia näkökulmia, että me asutaan alueella, jossa on aika tämmöiset tämä on muuttovoittopaikka. Täällä tänne ihmiset hakeutuvat. Ehkä täällä tapahtuu myös isoja investointeja, tämän tyyppisiä asioita. Ihmiset luottaa siihen, että talous ei jää paikalleen, vaan että talous menee eteenpäin. Ja siksi luotetaan myös omaan talouteen. Se näkyy meillä esimerkiksi meidän pankin järjestämättömät luotot on hyvällä tasolla. Rästit ei ole lisääntynyt asiakkailla sinänsä, että niin kuin tamperelaisilla ja nokialaisilla menee itse asiassa aika hyvin. No tässä tutkimuksessa tuli ilmi, että suomalaiset entistä aktiivisemmin seuraa talouttaan. Eli sellaisia henkilöitä, jotka viikoittain seuraa talousuutisia ja talouden tilannetta, niin on lisääntynyt viime vuodesta. Viime vuonna oli 59% tätä viikoittain seuraavia, nyt se luku oli 65%. Eli selkeästi se on lisääntynyt. Ja sitten tämä sosiaalisen median merkitys on kasvanut selkeästi tämän tutkimuksen mukaan. Ihmiset seuraa entistä aktiivisemmin taloutta sosiaalisen median kautta. Välineistä Twitteri, Facebook, erilaiset keskustelupalstat tätä kautta niin saadaan taloustietoa. Ja etenkin tietysti nuorilla se on vielä aktiivisempaa se sosiaalisen median seuranta, mutta myös varttuneempi väki niin on löytänyt sosiaalisen median tässä taloustiedossa. Joo, siinä tutkimuksessa tuli esille myös se, että suomalaiset kokee, että omaan talouteen pystyy vaikuttamaan omilla valinnoilla aika paljon. Eli se, että minkälainen niin kuin työpaikan valinta, minkälainen koulutus, oma ahkeruus, kova työnteko. Suomalaiset kokee, että nämä on asioita, millä pystyy itse vaikuttamaan siihen oman talouden kehitykseen. Ja siellä niin kuin tutkimuksessa niin selkeästi tämmöiset perintöasiat tai perhesuhteisiin liittyvät asiat, niin ne jäi varjoon. Että tämmöiset asiat, missä se itse pystyy vaikuttamaan, niin ne nousi ylös. Ja se on tosi hieno asia. Eli tutkimuksessa tuli myös ilmi se, että nuoret yllättävän paljon suunnittelee omaa talouttaan. Ja se suunnitelmallisuus näkyy säästämisessä. Ja sellaisessa esimerkiksi, että Tampereen
alueella nuoret on aktiivisia, esimerkiksi ASP-säästäjiä, vähän aktiivisempia ehkä kuin muualla, niin kuin keskimääräisesti valtakunnassa, mutta se ASP-säästämisen ja yleensäkin säästämisen merkitys on kasvanut ihmisillä selkeästi. Ja kun ajatellaan tätä meidän Nokiaa ja Nokian konttoria, niin me ollaan kyllä täällä pankissakin huomattu se, että ASP-tilejä avataan ahkerasti ja sinne säästetään myös ahkerasti nykyään. Joo, nykyään taloutta seurataan paljon digitaalisten välineiden kautta ja ihmisillä on niin kuin oma talouden seuranta lähestulkoon niin kuin omassa taskussa koko ajan. Et on älypuhelimet, tabletit ja niiden kautta pääsee omaa taloutta valtavan hyvin seuraamaan. Eli meilläkin OP Pohjolassa tai Osuuspankissa on OP Mobiili, joka on kännykässä koko ajan käytössä, pystyy tosi näppärästi omia verkkopalveluita ja omia raha-asioita hoitamaan. Lisäksi on tämmöinen Pivo-systeemi, on tämmöinen taskulompakko, josta koska tahansa pystyt kaupan kassalla vaikka katsoa, että kuinka paljon rahaa on tilillä ja näin pysyy aina kärryllä siitä oman talouden tilanteessa. Nämä välineet on varmasti myös helpottanut ihmisten talouden seurantaa sen oman talouden osalta.